No niin, morjens taas kaikille. Se olis MK täällä. Mä meinasin sanoa, että Phoenix Wright täällä. Tavallaan, mutta nyt jatketaan sitten tosiaan viimein. Phoenix Wright Justice for All läpi peluta eteenpäin. Siitä on aikaa, ja vaikka tämä on näitä vähiten katsottuja sarjoja niin tällä kanavalla, niin mä oon todellakin odottanut, että mä pääsen jälleen pelaamaan näitä. Ja no, monet jää sitten Wright-tailuista ja murhamysteereistä sekä paljosta hyvästä paitsi, jotka eivät näitä katsoa. Mutta mä tiedän kyllä, että siellä on hyvä joukko ihmisiä, jotka näitä tykkää katella, joten se yksinään ja ihan vaan se, että mä tykkään itse pelaa näitä, niin riittävät polttoaineeksi mulle, että mä jaksan kiskoa tämän Justice for Allin ihan loppuun saakka. Ja nyt sitten tosiaan ollaan vedetty 2 episodia, The Lost Turnabout, tällainen ihan helppo heikki keissi. Tää Reunion and Turnabout on yksi mun lempikeisseistä koko pelisarjassa tähän asti. Mä en ole Dual Destinyssiä pelannut vielä, mutta tää on vaan jotain niin mahtavaa, että jos missä sitten tämän ja olette kiinnostuneita, niin tsekatkaa ehdottomasti ihan oikeasti. Se on jotain niin vau. Vau-settiä ehdottomasti, joo, ehdottomasti sanaa toistetaan kivasti. Meillä on nyt siis jäljellä episode 3 ja 4. Episode 3 on nimeltään, kuten huomaatte, Turnabout Big Top. Ja mitäs mä nyt kuvailisin spoilaamattomasti tätä keissiä ennen kuin aloitetaan se. Sanotaan, että tässä on todella mielenkiintoisia ja tavallaan karmivia hahmoja. Ja sirkustyyliin. Enpä muuta sano tähän alkuun. Pienesti voisin myös vihjata, että jos tämä oli teidän mielestänne surullinen keissi, niin tämänkin kohdalla voi sanoa tietyssä määrin samaa, että surullinen kyllä on. Turnabout Big Top, tähän alkuun tulee tällainen pieni kutskene, jos oikein muistan, ja sen aikana pysyttelen hiljaa, jonka jälkeen jatkan paasaamista. No niin, että sellainen NS-dynaaminen alku, en mä nyt tiedä kuinka dynaamista toi oikeasti oli. Mutta mun pitää sanoa vielä yksi asia tähän. Mä menen tähän tällaisena vähän puolisokeena, mitä tarkoittaa sitä, että mä muistan vaan tietysti, siis niinku tietyn verran asioita. En kovinkaan paljon yksityiskohtia, tiettyjä hahmoja, tiettyjä kutskeneja ja tämmöisiä ratkaisuja, mutta saa vähän nähdä. Mä en ihan tälleen puhtaasti ryntäilen tuu menemään tämän keissin läpi, mutta katsotaan mihin mun muisti riittää, sitä ei koskaan tiedä. Terveisin Ocarina of Time läpipeluu, te jotka olette sen kattonut. Sitä katsellut niin tiedätte kyllä mitä mä tarkoitan. Muisti on joskus hyvä asia ja joskus huono. Mut joo, ollaan jonkinlaisessa sirkuksessa joulukuun 26. näin illalla. Miksi vitussa ihmiset viettävät aikaansa sirkuksessa tähän aikaan vuodesta? En tiedä. Phoenix Wright ja Poppo ainakin tekevät niin ilmeisesti. Wow, tuo oli kuin eläisi unelmaa. Okei, Pearlillä ei sentään tuollaistakaan ääntä ole. Pearl on häkeltynyt, sanotaan vaan niin, järkevämmin. Hehe, tuo oli mahtavaa. Eikö se ollutkin, Pearli? Se oli mahtavaa. Siellä oli tanssiva karhu. Vitun Freddy! Ja tiikeri, joka hyppäsi tulirenkaan läpi. Norsu, joka ratsasti suurella pallolla ja tämmöistä perussirkussettiä. Ja mä en tiedä lasketaanko siihen mukaan ilmassa lentävää kaveria, mutta kai lasketaan. Mä en oikeastaan oo ollenkaan mikään sirkuksien fani, joten en tiedä. Mutta siis Max Galactica on hänen nimensä. Ja jos te ette tykkää sanosta Fabulous,
niin te ette tuu tykkää Max Galacticasta. Hän toistaa sitä niin saatanasti. Max Galactica, the world's greatest magician, joo, maailman mahtavin taikuri, joo, joo, niin todellakin. Mä sanon semmoisen asian, että Max Galactica on varsin rasittava hahmo, ainakin minun mielestäni. Herra Nick? Niin? Mikä hätänä, Pearls? Liittyykö taikuus mitenkään henkien kanavoimiseen? En usko, että se liittyy mitenkään siihen. Et tiedä taikuudesta mitään, ethän, Pearls? Olen pahoillani. Ja siis tosiaan, Pearlshän on vähän sellainen, no voisiko sanoa, että muurien sisällä elänyt fikkutyttö. Kuten ehkä viime keissistä saatatte muistaa, että muutenkin sen lisäksi, että hän on niin nuori, niin vaikka hän on sellainen, joka on elänyt ns. Muurien sisällä, niin kyllähän on kuitenkin, kyllähän kuitenkin on aika fiksu siihen nähden. Joo, sen halusin sanoa kyllä. I braved the winter cold and took pearls to see the circus. Miksi ihmeessä tuohon aikaan mentäisiin sirkukseen? Mä en vieläkään vaan tajua. On se ehkä parempi kuin hillua tuolla kuraisessa kylässä, Curraine Villageissa. Siitä on puoli vuotta, kun Reunion and Turnabout tapahtui. Ja silloinhan tavattiin Pearls ekaa kertaa. Pearls on niitä harvoja pikkutyttöhahmoja, jotka eivät ärsytä mua. Hän on oikeastaan ihan niin kuin, tavallaan mahtava, voisin kai sanoa. Että otetaan nyt esimerkkinä tuo... Ei Maiju. Maiju oli hyvä hahmo Corpse Birdista. Juka. Hän oli joku todella todella rasittava pikkutyttöhahmo. Onhan niitä muitakin, mutta mä en viitsi ramblaa tässä sen enempää. Nyt Pearls näköjään muisti, mikä juna on, mutta ei silti tiedä, mikä Express-juna on. No voi. Sentään hän ei enää juokse paikasta toiseen, vaan älyä ottaa junan. Minä tulen auttamaan toimiston siivoamisessa. Sen pitää olla tahraton uutena vuotena. Älä huolehdi siitä, really. Oletko menossa tapaamaan herran Nickiä uutena vuotena? Ehkä. Olen niin iloinen, että voit viettää uuden vuoden aikasi erityisesi kanssa. Pearl! Katsos, on aika lähteä. Hyvää uutta vuotta, herra Nick. Hyvää uutta vuotta. Yeah. Toivon, että se ainakin olisi niin, että siitä tosiaan tulisi hyvä uusi vuosi. Toivon, että voin siivota tämän paikan yhdessä päivässä. Mutta sitten kännykkä soi. Kuka on creepy puhelin? Tai siis, terve, täällä on... Nick, se on kamalaa! Maija. Täydellinen ajoitus, todellakin. Asiat ovat kamalissa tilanteissa. Mitä mä oon sanomassa? Asiat ovat kamalasti täälläkin. Häh? Siis tämä toimisto on aivan kamalassa kunnossa, sitä mä tarkoitin. Niin mun pitää siivota vielä se, tietysti. Mistä sä oikein puhut? Mun likaisesta toimistostani, tietysti. Mistä sä puhut? Kuuntele, Nick, sinun täytyy laittaa televisio päälle. Joo. Laitetaan vaan kengät nurkkaan ja hikisillä sukilla nojaudutaan katsomaan telkkaria, eikä jaksa siivota. Juuri näin. Se on oikea asenne. Mitä on tapahtunut oikein? Kiitos. Olemme täällä Very Big Circuksessa. Marja Iso Sirkuksessa. What? Very Big Circus on tullut sensaatiomaisen murhan kohteeksi. What is this? Siis... The Very Big Circus? Siellähän me olimme. Right? Right. Kyllä, minun täytyi sanoa tuo. He sanoivat, että siellä oli murha. Yeah, he pidättivät hänet myös. Pidättivät kenet? Max. He pidättivät Max Galactican. Mitä? Eikös tämä ole se mahtava taikuri, joka on niin täydellinen ja... Suomeksi käännettynä hänen nimensä on Maximiliona Galaktinen. En tiedä miksi, mutta minusta tuo on hauskaa. Ainoa hieno asia tässä miehessä on hänen sulkansa hattussa. Mikään muu ei minussa herätä minkäänlaista vau-fiilistä hänessä. Ihan oikeasti. Alright, Nick.
Ja muuten jännää, että joku sulka herättää minussa vau-fiiliksen, nyt kun ajatellaan. Anyways, 2 tunnin päästä Detention Centerillä. Jees, näemme siellä. Sulla on vielä paljon aikaa siivota toimistoasi. What? Joo, tuskin me nyt tänne mitään siivoilemaan jäädään, vaan mennään suoraan Detention Centeriin. Katsomaan, että mikä meininki, mikä buugivartio, mitä kuuluu. Mistä he puhuvat? Miksi he pidättivät Maxin? Kysyt väärältä mieheltä, Maija. Ehkä hän käytti maagisia taitojaan, että hän voisi dealata kuoleman kanssa kädellään tai jotain. Mä en tajunnut tarkalleen tuota. Maximilian Galactica ei koskaan tekisi sellaista. Siis mieletöntä. Mitä tämä nuori lady juuri sanoi? Oli täydellisen mieletöntä tai aivan mieletöntä. Mikä fiksu tyttö. Hän ymmärtää niin mielettömän hyvin tilanteita. Mikäs on tämä mielettömyyspuhe oikein? Oh shit. Näin läheltä katsottuna hän näyttää kyllä paljon enemmän transulta. Tervetuloa vierailijoiden huoneeseen. Tämä on pidätyskeskus. Se on Max, Nick, katsokaa! Kaikki katsojat, katsokaa Maijan silmiä, ei kun siis tämä on oikea Maximilian Galactica! Alright, sweetie, ota kortti, ihan mikä tahansa kortti. Ja mä tuun varmaan välillä skippailemaan Maxin dialogeja, koska ne on niin ärsyttäviä ja turhia ja aikaansa vieviä, ihan oikeasti. Ahaha, aika loppuu, ota kortti, on joku paska taikatemppu, joka ei oikeastaan ole taikatemppu, vaan se on jotain paskaa. Joo, kyllä. Mä en suostu kutsumaan sitä miksikään muuksi, koska mä en mene tämmöisiin halpamaisuuksiin. Oliko se nyt se kortti? The Ace of Hearts. Ah, he got it. Niin, katsokaa. Eikö siis... katsokaa te katsojat, joo. Jee, yeah, todella vaikuttava temppu. Klisee.exe, siis kukaan ei varmaan koskaan onnistunut aikaisemmin tuollaisessa korttitempussa. Yksi Maximilian Galactican sydämistä. Tota niin, emme ole aivan samanlaisissa fiiliksissä nyt tässä, siis sut on pidätetty, hyvä mies. Tai siis transgen whatever. Ja sinä olet, miten tyhjäpäistä minulta. Sinun täytyy olla yksi, mitä, tämän suloisen tytön kuskeista. Nämä pedobear-mielikuvat. Anyway, joo, otetaan joku kortti. Otetaan vaikka tää. Joten, sweetie, ollaan rehellisiä täällä. Tulit tapaamaan minua, etkös vain? Kyllä, olen sinun suurin fanisi, valitettavasti. Absolutely fabulous, thank you so much. Hei, mitäs mun kortista? Ajattele sitä matkamuistona. Oot sä kyllä yksi tyhjäpäinen dorka. No Nick, uskon, että on aika ryhtyä töihin. Mitä, mikä hätänä Nick? Miksi sinä katsot seinää? Ajattelin vain, että mitä söisin lounaaksi. Koska tunnelma nyt on vähän tämmönen. Sweetie, jätä tämä piikkisikapää yksinään murehtimaan tuonne päivällistä. Ja kylve minut sinun huomiollasi, okei? Okay. Ei vaan siis nyt ihan oikeasti. Let's get seriously serious here. Ja puhutaan asioista. Hyvä Maximilian Galactica, kerro itsestäsi. Mutta ei mitään tuollaista tyhjäpäistä ja turhaa. Mieletöntä, meidän pitäisi tutustua toisiimme paremmin. Miksi et tule viereeni? Joo, ensinnäkin niin siellä tosiaan on turvalasia välissä ja muutenkaan niin en suosittelisi menemään istumaan hänen viereensä. Oh sweet Jesus, mitä helvettiä? Jos minä pystyisin vain käyttämään oikeaa taikuutta, sitten pystyisin saamaan seinän katoamaan. Niinpä, mistä tää kaveri puhuu? Anyways, viime aikoina niin susta on tullut vähän eri tavalla. Tuossa ei halua sillain, mutta ymmärrätte mitä mä tarkoitan, niin eri tavalla suosittu. Eikös vain Max?
Se on maksimiljoona sinulle, piikkisikapää. Get it straight. No hyvä, sun on sanoa straight. Sä oot kyllä todellakaan näytä straightilta. Anyway, maksimiljoona. Olet voittanut aika suuren palkinnon lähiaikoina, etkös vaan? Kyllä, ja se oli mieletöntä. Magician's Grand Prix. Palkinto. Se kuulostaa jotain Mario Kartin kapin voitolta tai jotain. Ja oikeesti se kuulostaa siltä. Ja ei paljon muuta tarvitse siitä tietää, kun että voitti palkinnon. Olet kirjoittanut ison sopimuksen Very Big Sirkuksen kanssa, etkös vain? Se on tämä homma pähkinän kuoressa. Kuitenkin sirkus, se on kuin dinosaurus. Menneisyyttä. Nykyään ketään ei kiinnosta, mitä siellä tapahtuu. Se on oikeastaan niitä harvoja asioita, minkä kanssa mä oon samaa mieltä tämän tyypin kanssa. Ja siksi minä kirjoitin tämän sopimuksen. Koska sirkus on dinosaurus. Ei vaan seis, koska hän on niin egoistinen, että hän luulee yksinään saamansa sille tosi paljon huomiota, ja hän on kyllä saanutkin. Mutta, no, pähkinänkuoressahan muutti dinosauruksesta sirkuksen. Tavallaan, jos ymmärrätte vertauskuvat. Nämä harvat tärkeät tiedot, mitä me olemme hänestä saaneet, on, että hän kirjoitti ison sopimuksen sirkuksen kanssa, joten sirkus on varsin riippuvainen hänestä, toisin sanoen, ja sitten se, että sirkus on dinosaurus, Eva siis. Hän voitti jonkun palkinnon Mario Cupista. Maija näyttää olevan vähän allapäin. No ei mikään ihme. Tää kaveri ei ymmärrä tilanteen vakavuutta ollenkaan. Kerro minulle, mitä tapahtui Very Big Sirkuksessa. Katsotaan, pystytäänkö me nyt herättelemään vähän tätä äijää. Viime yö. Ringmaster murhattiin. Ja mä en nyt muista suomalaista sanaa, mutta näkyy ruudulla. Mä kyllä tiedän. Tai siis, onko se vaan suoraan sirkusdirehtööri? Jotain sellaista kumminkin. Tarkoitatko Russell Berryä? Russell Marjaa. Joku mäiskäisi häntä päähän kuolema ja tums hän oli maassa. Vaikka se oli keskellä yötä, niin poliisien läsnäolo oli mieletöntä, jees. Ihan kun sä et toistaisi jo tarpeeksi. Ja mistä he sitten kyselivät sinua? Kaikesta. Olin viimeinen, joka näki Ringmasterin ennen kuin hänet murhattiin. Ja siksi hän saa täällä ja kaikkea, jos ymmärrät. Ja silloin sinut pidätettiin, eikös vain? Pidätettiin? Älä tee muurahaisvuoresta suurta vuorta, sweetie. Tai kärpäsestä härkästä. He halusivat vain konsultoida minua. Okei, hän siis ei todellakaan ymmärrä tilanteen vakavuutta. Kuten Maija sanookin. Hän on oikeassa. Mun pitäisi vähän shokerata häntä tähän todellisuuteen nyt. Ennen murhaa sinä tapasit tämän Ringmasterin. Mistä te puhuitte? Nämä asiat eivät kuulu sinulle. Maija, voisitko sinä kysyä häneltä? Kukaan ei voi vastustaa suloista Maijaa. Mistä te kaksi puhuitte, Max? Ei mitään erityistä small talkia. Meillä oli vain chattia mun palkastani ja sen semmoista. Palkasta? Minä olen se, joka tuo kaikki nämä yleisöt sirkukseen. Uskon, että se kertoo kaiken oleellisen. Eikös vain? Joo. Ja te puhuitte vaan siitä sun palkasta, vai? Tietysti. Se oli mieletön chatti. Mitä? Ja hyi, mikä vatsa. Näyttää aivan kamalalta. Puhutaan pyykkilauta vatsoista, mutta toi näyttää mun mielestä vaan luonnottomalta jotenkin. En tiedä miksi. Että hänellä on sitten 3 psykelukkoa. Hyvin mielenkiintoista. Hyvin, hyvin mielenkiintoista. Tuota noin. Meidän pitäisi siis tehdä se, mitä me teemme monta kertaa viime keissin aikana, missä tutustuimme näihin psykelukkoihin, joita tällä kaverilla on 3 kappaletta näköjään. Kaikkia hän ei suostu kertomaan tästä Russellin kanssa tapaamisesta. Ja miksiköhän viime yönä tapasit Ringmasterin, etkös vain? Ja puhuitte sun palkasta ja semmoista tarkalleen. Ja pääsimme sitten sopimukseen tästä mun puolen vuoden
sopparista. Ja se on totuus, koko totuus. Mitä sä tarkoitat? Sinä vain menit hänen toimistoonsa ja puhuitte sun palkasta ja semmoista. Vihaan valheita ja vihaan valehtelijoita vielä enemmän. Mitä sinä oikein yrität tällä tarkoittaa? Onko sinulla edes todisteita, että tein jotakin muuta kuin puhuin palkastani viime yönä? Nyt mä en kyllä tarkalleen muista, mitä profiileja meillä on. Accused of murder. No, olisiko nyt ihan vaan hänen profiilinsa, koska... Jaha. No voi hemmetti sentään, mä en nyt vaan muista. Damn. Meillä ei kai sitten ole tarpeeksi todisteita. Hetkinen. Hetkinen. Okei. Siis voihan hemmetti tämän pelin kanssa taas. Mä varmaan jätin sen kuvaamaan, vaikka mä en sanonut silloin mitään järkevää, mutta... Mä siis näytin Attorney Badgin, ja nyt tää menee juuri tällaiseen, mihin mä toivoinkin sen menevän. Siis... Ton psykelukon kohdalla... Ei sitten tapahtunut mitään, kun näytin tuon Attorney Badgin. Mutta... Siis tää on vaan niin tarkka peli, siis mä yritin juuri hakea tätä sillä takaa, että... Tää on nyt tämmöstä serious meininkiä, hän ei tunnu tajuavan sitä. Nyt hän kuitenkin taitaa tajuta, kun näytimme meidän merkkimme tälleen ei noiden psykelukkojen kohdalla. Siis, joo. Pahoittelut tästä. En tosiaan muista asioita niin tarkkaan, ja kun tää on niin tarkka peli, niin se saattaa just johtaa tämmösiin. Mutta hän on ollut siis nyt utelias jostakin vähän aikaa, ja mistä se mahtaa olla. Miksi katsot minua noin surullisella ilmeellä, Sweeney? Koska sinut on pidätetty murhasta. Älä ole niin välinpitämätön ihan kuin sä et olis. He eivät pidättäisi minua jostain sellaisesta. Ja miksikäs näin? Koska olen Maximilian Galactica ja olen niin ihmeellinen ja todellakin ihmeellinen, mutta ei sillä tavalla millä sä tarkoitat. Olen Barry Big-sirkuksen suuri tähti ja mitä se tarkoittaa tässä tilanteessa? Olen rikas ja minulle maksetaan paljon. Ja mitä se tarkoittaa tässä tilanteessa? Ei mitään kuin, että sä olet sitä ja sä olet pidätetty. Älkää pelleilkö. You've got to be pulling my magic wand. Ja sun täytyy vain sanoa tuollaista jollekin, joka ajattelee kaksimielisesti asioita helposti. Poliisit eivät ole tosissaan tämän asian suhteen. Vai ovatko he? Eivät he pidätä turhaan ihmisiä. Mitenkään vitsinä. Katso Maxia, hän on murskana. Jee! Yeah! No niin, nythän sitten haistaa viimeisen palasen kärryä tässä hommassa. Yes. Piikki, tarkoitan sir, sä olet lakimies, etkös voin? Niin, tietysti. Näytimme merkinkin ja kaikkea. What the fuck? Sulla kyllä, sun silmillä on menkat. Please, auta minua, en tappanut ketään. Didn't kill nobody. En tappanut ei ketään. Hienosti sanottu. Saatan olla enemmän pilalle hemmoteltu kuin... Tänä Hogina Hamburger Mudpit. Mudpit, mä en osaa lausua. En tiedä tosiaan. Mutta tappaja. Tuon hullua, minä en koskaan voisi. Max? Minä vannon. Minä halusin vain maksaa isäni velat pois. Ja hän on siellä farmilla. Okei, mä otan sun keissi. Ja oikeesti? Really? Kiitos paljon. Te olette kiltejä ihmisiä. Ja Max? Niin? Mikä sinun oikea nimesi on? Vaikka mä muistin sen olevan jotain tällaista, niin mä en vaan tiedä, ekan kerran kun mä pelasin tätä, niin mä repesin ääneen tässä kohtaa. Billy Bob Joe.
kans. Tuo on niin kyläjuntti. No se ei kyläjuntti, mutta sanotaanko näin, että just semmonen perus hillbilly juntti nimi, kun vaan voi olla. Hän on oikeasti vain a country bumpkin, kyllä maalaispoika. Sitä hän oikeasti on. Vaikka hänellä on tuo jalotaito, hänen silmillään voi olla menkat. Minun täytyy pahoitella, etten ole nyt mieletön oma itseni, sweetie. Herra lakimies, tai asianajaja siis. Yes. Pari minuuttia sitten otit yhden korteistani, etkös? Yes. Kyllähän mä otin kortin. Se oli 10 sydämistä, eikös vain? Wah, miten hän sai sen oikein jälleen? Mitä pystyn sanomaan? Sinäkin olet varastanut jotakin minun yhden eniten arvokkaimpia hallussapitojani. 10 Maximilian Galactican sydämistä. Sulla on aika paljon sydämiä sitten. Joo, hauskaa. Minä laitan minun kohtaloni teidän käsiinne. Minä uskon teihin, hän sanoi nyt oikeastaan, mutta jes, tehdään tästä sitten täydellisen mieletön keissi. Joo, ilman tuota mieletön sanaa. Mutta koska tässä nyt sitten tapahtuikin, niin nämä nyt tiedä paljon eri asioita, mutta tässä kesti vähän kauemmin kuin mitä mä luulin, niin sen mä halusin sanoa. Niin jatketaan ensi jaksossa sitten tutkimuksia tällä Sirkuksen kohdalla ja katsellaan mitä voidaan kenties selvittää Maximilian Galacticasta ja Sirkuksesta. Toivottavasti piditte jaksosta. Epä meikäläisen kannalta muuta nähdään tulevissa videoissa. Se olisi morjees.